Tässä on mun lounasnuudelit. Niiden tuota sisällössä lukee, että näissä on palmuöljyä sisällä. Itse asiassa mä oon kuullut, että palmuöljy on 50% kaikista päivittäistavaroista. Ja sitten mä luin tänään monista eri medioista, miten Amnesty oli tehnyt tutkimuksen siitä, että palmuöljyplantaaseilla käytetään ensinnäkin lapsityövoimaa. Siellä ne käyttää sellaisia kemikaaleja, mitkä on EU:ssa jo kielletty. Ilman suojavarusteita, siellä on pakkotyövoiman kaltaisia oloja. Puhumattakaan siitä, että jo pitkään on tiedetty, että palmuöljy tuhoaa sademetsää, orankit kuolee niitten alle. Kaikkea tällaista tosi kivaa. Ihan käsittämätöntä, että mun lounasnuudeleinen takana voi olla jotain tällaista. No, sit mä rupesin miettimään, mitä tälle asialle voisi tehdä. Pakko tälle on saada jotain tehdä. Eihän tämä niinku, voi olla oikein ihan oikeasti, että niinku, yritykset voi tollain tuottaa ihan miten ne tykkää meidän tuotteita. Voikotti? No, en mä tiedä, auttaisiko sekään. Toisaalta palmuöljy on ilmeisesti aika tuottava kasvi, niin jos me aletaan pelkästään sitä boikotoimaan, niin voi olla, että ympäristön tuho vaan kiihtyy. No sitten, okei, meidän täytyy vaatia yrityksiltä parempaa. Meidän yksinkertaisesti täytyy, se on ihan käsittämätöntä, että ne voi tehdä tollasta ilman, että niitä rankastaan siitä millään tavalla. Siis yrityksiä ei voi melkein mitenkään saada vastuuseen tällä hetkellä, jos niiden alihankintaketjussa tapahtuu jotain loukkauksia. Ja se on ihan käsittämätöntä. Joten ensinnäkin me voidaan vaatia, yrityksillä haastetaan niitä sosiaalisessa mediassa, mailitse, kaikkialla haastetaan niitä ja vaaditaan niiltä parempaa. Ei anneta niiden piiloutua mikään sertifikaattia taakse. Ilmeisesti paljon palmuöljystäkin on sertifioitua, mutta näitä ihmisoikeusloukkauksia oli löytynyt myös sertifioiduilta tiloilta. Ei anneta niiden piiloutua, vaaditaan kokonaisvaltaisempaa muutosta. Vaaditaan, että ne tutkii niiden tuotantoketjut ja kertoo meille myös avoimesti, mistä kaikkialta niiden teettämät tuotteet tulee ja mitä ne sisältää. Toinen on, että vaaditaan päättäjiltä parempaa. Vaaditaan, että päättävät asettaa yrityksiä sitovaa ihmisoikeuslainsäädäntöä. Sillä sijaan, että ihmiset, yritykset oikeasti joutuisi vastuuseen, jos niiden tuotantoketjusta löytyy jotain tällaista kauheata. Eli ottakaa päättäjien yhteyttä. Sipilällä on tänään ehkä vähän kiire, mutta voi siihenkin. Kannattaa sitäkin kummuttaa asiasta.